No niin, vittu. Se on meikäläinen kotiutunut. Vittu on turva, joku huuttaa saa. Meikä on kotiutunut messulta ja... Eilen illalla tuossa tuli 10 aikkoihin kottihin ja kassit on tyhjennetty. Tyhjennetty tuota vaimon tuota pessä ja katsotaan, että tullako sieltä messu vauva. Vauva sitten. Sitähän ei ikinä tiedä, että mitä tapahtuu. Mutta tosiaan niin kotiuduttu on ja tästäpä se alkaa talvilomaa meikäläisellä. No, ensi viikko sitten koko viikko lomma ja sen jälkeen jatkuu sitten hommat tuossa pilikkimisen merkeissä, että tässähän on vielä partuta. No on sitä varmaan 2 kuukautta tuota pilikkiaikkoa pyöreästi tai vaijosti voidaan sanoa, että pituusta, kun sitä tietty, että missä vaiheessa se kevät sitten rupeaa vielä puuskenemaan kunnolla. Mutta etelässä ei ainakaan mitään toivoa pistä. Kyllä se sillä messulla niinku huomasi, että kaikki sanoi, että ei ole pilkille asia. Mutta sille nyt ei maha mitään, että tiellä onnes piässä, niin ei tarvi siitä huolehtia. Mutta eipä tässä tämän kummasempia. Rennosti voi lepputella jalakoja ja mulukkua sitten uitella. Kunnolla tässä vähän mulukkua uitella sitten vaimon pesässä, kun on tässä nyt 7 pitkää päivää oltu ilman seksuaalista kanssakäymistä, niin totta kai tilanne pitää sitten korjata, kun kotiin pääsee. Sehän on päätehtävänä silloin. Näin. Ei siinä mitään. Jatketaan ihmiset harjoituksia ja palataan sitten. Eiköhän siinä loman aikana nyt on aikaa taas vähän blogejakin niin panostu noihin pääblogiin. Näihin pääblogiin puolelle, niin ei tule sitä kalastusta sitten tuossa loman aikana. Saadaan vähän tänne logipuolellekin sitten vähän kunnolla päivitettyä. Mutta ei mitään. Siihen asti niin ei muuta kuin hölkyn kölkyn ja näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä tähän.